verrataan nyt just Iron Man 2, jota mä en vihannut läheskään niin paljon kuin monet muut vihas. Mm. Niin varmaan osaltaan se liittyy siihen, että Robert Downey Jr. on niin kuin karismaattinen näyttelijä, jota mä tykkään katsoa. Se voi olla yksi syy siihen. Et mun mielestä ketkä kaikki ne nyt olikaan käästänyt tähän, niin siellä on ihan ok näyttelijöitä, siellä on ihan jees näyttelijöitä, mutta ei ne mulle kukaan ole semmoisia, että mä menen katsomaan elokuvaa sen takia, että siinä on Ben Affleck, tai sen takia, että siinä on Henry Cavill. Mm. Ja Henry Cavillista mä itse asiassa tykkäsin mun mielestä, tai siis tykkään, että mun mielestä hän oli hyvä valinta teräsmiehen rooliin silloin kun ne aiemmat elokuvat tuli. Mun mielestä hän on niin kuin, hänestä kuvastui, jos teräsmiehestä haluaa etsiä jotain hyvää hahmona, niin hän on ylväs hahmo. Ja mun mielestä Cavill osaa esittää sen ylväyden ja semmoisen tietynlaisen kuitenkin viattomuuden tai tämmöisen niin kuin, että hänestä tulee aidosti sen oloinen fiilis, kun mitä teräsmies, niin kun teräsmiehellä ei oikeastaan ole huonoja luonteenpiirteitä. Ei, se on niin vitun tylsä niin. Sen takia, koska sillä ei ole mitään huonoja luonteenpiirteitä. No, sehän on semmoinen siis, että tässä on amerikkalainen unelma inkarnoituneena periaatteessa. Mm. Niin mun mielestä Cavillista, ottaa huomioon vielä hän on englantilainen, mutta että hän niin kuin osaa kantaa mun mielestä sen semmoisen niin kuin poster boy niin kuin ylväyden ja sit mua siinäkin mielessä harmitti että hän jotenkin niin kovasti kohdeltiin kaltoin tässä elokuvassa. Ensimmäinen asia joka niin kuin rasitti mua ensimmäisestä ruudusta lähtien se jumalauta ylähuuli. Et siis tämän koko sitten kun te näette sen elokuvan, niin te ymmärrätte heti ensimmäisestä kuvasta lähtien, kun te näette ensimmäisen kerran teräsmiehen, niin te tuutte ihmettelemään sitä, että mitä helvettiä sen suulla tapahtuu. Mitä tapahtuu niin kuin tästä alaspäin teräsmiehen naamassa? Ja se syy siihen on ollut se, että ennen kuin Justice League saatiin jälkituotantoasteelle, post-productioniin, niin huomattiin, että siellä on tietynlaisia kohtia, mitkä täytyy kuvata uudestaan. Ja siinä vaiheessa Cavill oli jo lupautunut seuraavaan Warner Brothersin tuottamaan elokuvaan. Eikä mä en nyt saa päähän, että mikä se oli. Mäkään. Mutta siis se on tämmöinen suuren budjetin, siis niin kuin Major League-elokuva, jossa hän joutuu kasvattamaan itselleen viikset. Ja hänellä on ilmeisesti tämmöiset muhkeat pornokynttärit siinä elokuvassa. Ja hänen sopimuksessaan Warnerin kanssa luki, että hän ei saa ajaa niitä viiksiä pois. Ja siinä vaiheessa, kun joudutaan kuvaamaan uusia pätkiä teräsmiehen, niin sen sijaan, että he olisi tehnyt tämmöisen järkevän ratkaisun, eli neuvotellut sen sopimuksen uudestaan, ajanut se viikset helvettiin ja pistänyt sillä tekoviikset siinä toisessa elokuvassa, jota pystytään nykyään tekemään niin kuin virheettömiä tekoviiksiä, niin sen sijaan, he päättää tässä elokuvassa digitaalisesti hinkata sen viiksen pois jokaisessa kohtauksessa. Okay, hey. Yeah. All right. In this shot, I'm going to use my magic to run up that wall and then jump up over the roof. Okay. Great. Hey, can we get those wires in here, please? Whoa, hey. Who said anything about wires? I saw that Chinese movie like 4 times. I didn't see any wires. Yeah, that's because they were digitally removed. Oh, really? Well, maybe I should digitally remove your head from your body. Because people are paying good American money to see me fly. Jonka seurauksena on se, että jos katsotaan nykydigihahmoja, jos katsotaan esimerkiksi Rogue Oneissa Grand Moff Tarkin ja Peter Cushingia, joka oli todella niin kuin siinä mielessä uskottava hahmo, ja kaikki niin kuin vanhan tähtien sodan näkijä tiesi sen, että tässä on kyse niin kuin, digitaalista digitaalisesta hahmosta, kokonaan digitaalisesti luodusta hahmosta,
niin ainoa asia, mistä sä huomaat siinä elokuvassa sen, että tää ei ole oikea hahmo, on sen suu. Mm. Ihmisen suun liikkeitä ilmeisesti tietokoneella on edelleenkin todella vaikea jollain tavalla niin kuin digitoida. Ja se on yksi tämmöinen iso, siis se on nähty jo Forrest Gumpista lähtien. Jos nähdään, Forrest Gumpissa on niitä kohtauksia, missä Forrest Gump tapaa esimerkiksi Jeff Kennedyn. Niin siitä huomaa siitä suusta kaikkein parhaiten sen, että tämä ei ole aito otos. Congratulations. How do you feel? I gotta pay. I believe you said he had to pay. Niin, se on oikeasti todella haastavaa alue. Se määrä aikaa ja vaivaa. Ja se mä voin kuvitella, kun se äijä on siellä tietokoneen ääressä. Mun täytyy taas poistaa tänä ja viikset tästä seuraavasta kuvasta. Ja sitten lopputulos on tota. Niin. Anteeksi nyt vaan, Screen Rant oikeasti, mutta mua otti se päähän ihan jumalattomasti, että et voidaan tehdä jotain noin typerää. Enkä mä usko, että siinä on edes säästetty raha. Mä oon ihan varma, että Warner Brothers on tehnyt ton ihan kiusallaan. Että ne on vaan sanonut, että me ei haluta, että tämän tyypin edellinen elokuva menestyy. Mitä järkeä siinäkään on, koska sen pitäisi olla niiden seuraavan elokuvan vetonaula. Mm. Ja nyt kun ne menee katsomaan sitä seuraavaa elokuvaa, niin ne rupeaa siinäkin miettimään sitä, että noi on muuten ne viikset, jotka hinkattiin pois teräsmies elokuvassa. Noin ne viikset, jotka pilasi teräsmiehen. Niin, ja siis se ei ollut, niin, mustache kryptonite, todella rasittavaa. Ja siis joo, siinä on paljon muutakin, mä haluan palata tuohon teräsmiehen myöhemmin muutenkin, mutta et siis niinku